No moi ihmiset. Moi tyypit. Moi. Okei, mulla olisi tässä tällainen niin kuin, tähän alkuun tällainen pieni niin kuin, hyvin tärkeä asia. Okei. Nyt kun me tosiaan ollaan taas kolmista ja meillä on tää pienempi alus, niin me tarvitaan joku uusi versionumero tavallaan rinnakkaisille, mutta eri kokoisille aluksille. Että niin kuin, mä oon miettinyt kolmea vaihtoehtoa tähän. Hmm. Joko tää on MS Elizabeth 3.5. Joo. Joko tää on MS Elizabeth 3S. Tai sitten tää on MS Elizabeth 4. Ja sitten aina kun palataan, tai tavallaan nämä menee niin kuin omaa elämäänsä, että se isompi on 3, tämä on 4, ja sitten jos tämä uppoaa, niin sitten tulee 5, ja sitten, kun taas tulee 4, niin palataan 3, ja sitten kun se uppoaa, niin se niin kuin olisi sitten niin kuin 6. Mä oon jo ihan sekasin. Myrkky, mikä on mielipide? Myrkyllä ei ole mielipidettä. Aha, eikö joo? Hänellä oli mikkimutella. Hyvä mielipide oli. joo, mutta mä tykkäsin siitä sun S-stä, että noilla kaikilla laivoilla olisi oma niinku classinsa tavallaan. Se olisi helppo silleen niinku identifiaa sille, että missä ollaan. Kuulostaa tää, ihan hyvältä. Tää on sillä niinku puhekielessä tää on Elizabeth 3.0. Mutta joo. Sillä niinku viralliselta titteliltä tää on niinku MS Elizabeth 3S. Ja sitten se isompi on niin kuin, onko se XL vai L? Mut mites tää menee sitten, kun joka tapauksessa kun pelisessio vaihtuu, niin vaihtuu kuitenkin niin kuin uusi laiva? Ei vaihdu, vaan silloin kun... Se menee korjattavaksi vaan silloin. Niin, se menee korjattavaksi. Okay. Ja niin se on kyllä selkeästi eritelty silloin, kun tämä uppoaa. Ja sitten, jos tämä uppoo, niin silloin kaikki laivat muuttuu 4. Okei. Okay. Eli tämä on niinku nyt S. Ja sovitaan niinku... näin, ja sovitaan näin, että mä en ole se, joka on vastuussa siitä, että niinku, mikä on laivan numero siinä. Ja mä oon niin kateellinen tuosta myrky uudesta mekosta, että mäkin haluan jotain uutta vaatetta. Mä en muista, kuka on vaatekauppa, se onko tää? Hello, Pirate. Ei oo tää kyllä. Ei oo. Hän taitaa olla täällä vuoren päällä. Okei. Pitää nyt ehdottomasti olla uusi pelisessio, uudet vaatteet, vaikka äskenkään ei ollut, mutta... Ihan oikein. Laittakaa katsojat kommentteihin arvoista siitä, että kuinka kauan aikaa on kulunut edellisestä pelisessiosta. Joo, ehdottomasti. Kaikki niin kun, heittää videon pauselle nyt ja niin kun, kirjoittaa välittömästi tuonne kommentteihin, että mikä on tilanne. Minkälaisen vaatteen mä haluan? Me kerrotaan vastaus, kun mä saan niin kun vaatteet sopattua. Tää on hieno värinä. Voi kun näitä saisi värjättyä näitä vaatteita. Jep, olisihan sika kiva. Toi on tosi kiva. Tuokin on kiva. Okei. Haluanko mä... Vaikeuksia on valinnan kanssa. Tää on niinku helpo tai nopeampi käyttää tää niinku näiden juttujen ostelemisjuttu, I guess. Okei. En kommentoi. Tää on vähän tällainen hiidaks. Joo, se on kyllä ihan totta. Ostan tommoset housut. Joo, siis tää niinku laskee tosi pitkään niitä kolikkoja. Jep. Tiedän, että mulla on paljon rahaa, mutta ei se nyt näin kauaa voi kestää. No niin. Onks tää jotain? Nää on kivat. Ostetaan ne. Joo. Haluan uuden meikinkin. Nämä meikit on kaikki vähän blaa. Ne on. Ne. Sen ainakaan hirveästi tykkään niistä. Hmm.
Okei, mä otan tommosen, mä oon vähän scary looking. Noin. Pelottava. Joo. Aina. Toi on siisti. Hei! Me tarvitaan! Meillä on nyt rahaa, kyllä. Joo. Pieni hetki. Okei. Voi vähän pelottaa. Sama. Joo, samoin, mutta ei anneta sen haitata. Tuota, pieni hetki. Soppaan vielä lisää. Se on vähän häirittää. Aivan. Onko täällä jotain? Jotain vielä, mitä mä tarvitsisin. Ehkä hanskat. Hanskat on kaikki vähän tuloa. Otetaan tommoset. No niin. Ja ehkä kengät. Ja toi, niin se on parta. No niin. Kuinkahan moni on tähän mennessä arvannut, että mistä mä puhun? Että mitä me tarvitaan? Oi, nää on hienot kengät. Ja jo vöitä lisää, koska mulla ei ole tarpeeksi hienoja vöitä. Tommonen. Kertokaa jotain hienoja asioita tässä sillä väliin, kun mä soppaan. Ametista. Hienoja asioita. Kyllä. On aika hienoja. Kyllä. Korut ylipäätään aika hienoja, että korukivet. Ne on ihan ehdottomasti hienoja. Joo, nyt mä tiedän, mä otan tämänkin niin kuin ton mukaan. Joo. Mulla tulee olemaan teema. Aha, okei. Okay. Ja tää teema on hyvin kytköksessä siihen, mitä, niin kun, mitä mä tarkoitan tällä asialla. Joo. Voi pelottaa tuen entistä enemmän. Aivan. Tää eikö ole tuo asia? Niin joo, mutta en mä tuommoista tarvikkaan, kun mulla on se toinen asia. Olisiko täällä sopiva? Mä tarvin lisää tatuointeja. Ostaa tommonen. Se on sentään vähän teeman mukainen. Ja onko mä... Miten mä saan titteleitä? Se on sieltä tältä arkusta, tältä vanity testistä. Okei. Mulla ainakin oli jotain titteleitä jo olemassa siellä, niin... Joo. Okei, nyt mä alan pukeutumaan. Ensiksi ehdottomasti tittelikuntoon. Noin. Tatuointi. Noin. Meikki. Toi nyt saa olla mun meikki, niin se eikö ihan sovi, mutta... mua joku uusi. Okei, mä otan sen tohon tilalle. Ai, näitä on lisää! Ooo! Nyt se löysi jotain siistiä. Jep. Siis emoteita vaan pystyy laittamaan niin kuin enemmän, mitä mä olin ajatellut. Missä on mun mekko? Tuolla. Ja tuo, kyllä. Ostiko mä hatun? On mulla tämä hattukin, kyllä. Tämä meikki ei kyllä sovi yhtään siihen. Hanskat. Joo. Vyö. Nice. Housut. Bootsit. Mulla ei ole kenkiä tähän teemaan sopivia. Sos. No mä etän ton kengän. Ja vaihdetaan pöksyjen väriksi vaikka tommonen. Ei. Harmaa. No niin. Ja mä katon vielä, että onks tää kengät. Teemaan sopivat. Tuolla. Okei, ne on tämmöset. Vaihtaan ne vielä. Niin sit mä oon ihan teeman mukainen. Vai onks mulla puukeppi? Ei puukeppi, vaan se puujalka. Niin kun, onks aivan. Sitä saatavia tuon mukaan? Okei, jos on pitää vaihtaa vielä. F. Puujalka. Noin. Koukku. Noin. Onks täällä muuta?
hanskat tosta. Kyllä ne on kengät. Tää on tosi hyvää kontenttia. Tää on kyllä niinku... Noin. Prime. Miltä niinku... Tai saatteko yhtään kiinni siitä, että mikä mä mahdollisesti olen niinku... Papukaija. Snap a crap. Snap a crap. Aha. Toi meikki ei sovi. On pakko vaihtaa toinen meikki. Mä menen sit sä kans hankkia noin samat vaatteet, mutta onneksi en hankkinut. Mulla on syy siihen, miksi mä halusin tämän. Hetki pieni, mä otan paremman meikin. Toi on parempi. Noniin, missä on meidän laiva? Tuolla päin. Mennään laivalle. Ja siis mulla on joku ideakin, mitä me tehdään tässä jaksossa, että se ei ole pelkästään tätä, mutta... Onko se tämä tyyppi? Hei hei hei! Se vähän tuntuu, että se on pelkästään tätä. Se on ehkä pelkästään tätä, mutta ei se ollut tämä. Se on tämä tyyppi. No niin. Me halutaan keulakuva, joka on Ocean Crawler. Mä oon tätä katsonut jo aiemminkin, että tämä pitää olla. Noin. Ja mitäs muuta täältä löytyy? Ja katsot, kirjoittakaa kommentteihin myös veikkauksen, että mitä snap a crab tarkoittaa. Kyllä, kirjoittakaa ihmeessä. Sä oot ihan oikeassa, sitähän me ei käsiteltykään jaksossa, vaan se oli ihan... Jep. Ei, ja... mulla ei ole ihan tarpeeksi rahaa tohon lippuun. Jos se on lain 69 550, niin laittakaa meidän laivaan tää... Mä niin voin kun... hankkia. Yes. Mikä? Lippu, toi rapulippu. Sales vai? Joo, mä ostin sen. Onko tää muuta? Mä voin ostaa vaikka hullin tai jotain tuon tyyppistä. Tee meidän laivasta hieno. Okei. Katotaas. Joo, ne pitää ottaa käyttöönkin vielä sitten. Juu. Aina unohan se. Mä luulen, että sun täytyy ite laittaa kans ne. Joo, sieltä. Okei. Mitä sulla on ja mä laitan, mitä mulla on ja Lassi laittaa, mitä Lassilla. Mulla on rapu. Ostinkohan mä muuta? En nostanut mitään oleellista. Okei. Siellä on meidän rapu. Kerrottiinko me jo muuten, että kauanko on sessioiden väleillä ollut aika? Ei kerrottu. Nyt on sun vuoro kertoa. Mitäköhän mä nyt sanoisin? Olisiko ollut joku 10 tai 15 minuuttia? Aika lailla 15 minuuttia on siitä, kun lopetettiin niin kuin edellinen sessio Jannin kanssa pelattu. Ja nyt on tosiaan 3.1. kello 04.44. Me ollaan vähän koukussa tähän peliin. Lievästi. Ehkä vähän. Okei, nyt näyttää jo aika hyvältä. Saadaanko me... Mitäs tässä on muuta? Mä haluan nähdä noilla... Mä kävin laittamaan sitten tonne salkoon jo sen tämä crap-lipun. Okei, yes. Siis mä tarkoitin salesia. Salesia? No voin mä senkin. Lipuista kyllä puhui. No, se olen minä. Kyllä sun pitäisi osata tulkita, mitä mä sanon. Eli... Hienot tykit on. Eli rapulippu. Kyllä. Tai sales. Sales! No niin, sanoit itekin lippu. Miten mä equippaan tän tuohon? Tästä arkusta. Tämä. Niin mä saankin. Totta turis. No niin. Saataisko me kanssa joku teemaruori? Teemaruori. Katsotaan taas. Paljonko nää maksaa? Ja miksi rapu? Koska ravut on kivoja. Ravut on. Snap a crab on kiva. On. Kerrottiinko me jo mitä snap a crab tarkoittaa? Ei toki, ei kerro. Myrkyvuoro kertoo, että mitä se tarkoittaa. Siis tää on sun juttu. Sun pitää kertoa, miten sä tulit tähän tulokseen. No pystytkö siis. Sä Myrkky ostaa ton niin kun Ocean Crawler ruorin? Mulla on siinä, niin kun tipuin täältä. Katsotaas. Mulla on siinä lukko. Eli tosiaan yritin siis kääntää, kun unohtanut mikä tuo katkarapu on englanniksi, joka siis on shrimp. Niin niin mikä se on englanniksi, niin päättelin sitten, että no katkaa rapu, niin kuin katkaista
katkaisu, a, rapu, joten siitä tuli snap, a, grab. Joo, hän sanoi ihan tosissaan meille snap, a, grab. Niin kuin ihan jees meni. Okei, okay, mutta meidän piti tehdäkin jotain tänään. Mulla jäi hirveästi kiinnostamaan, kun me siellä viimeisessä pelisessiossa löydettiin niin kun se yksi tall tale-asia. Älä ammu mua. Niin, pitäisikö meidän kokeilla, että saataisiko me tehtyä joku sellainen? Joo. Joo. Kuulosti tosi innostuneelta. Joo. Joo. Ja miten vaan? Mun käsittääkseni mä ymmärsin oikein, tai jos ymmärsin oikein, niin tavernasta saisi jotain. Ja mun mielestä siellä oli sellainen joku vähän hämärämpi ukko. Olisiko se tää? Katotas. Eiku tää on se, joka löyti mut silloin niin, aikaa. Niin, mutta mä ainakin äänestin tässä nyt jotain. Talen ai! Jo. No. Tässä oikealla. Mä oon ihalla. Tämä. Tässä. No. You do well to heed okay. my warning, for this is no ordinary voyage you're contemplating. One few moment. Pirates have few pirates have ever heard of Swords of Gold. Let alone see them with their own eyes. They say it's an island riddled with untold riches, ancient secrets, hidden tombs, and deadly traps. But you won't find it on any map, for it was swallowed up by the mists of the Devil's Shroud. This book is the journal of the pirate lord himself. It tells of his first ship, the Magpie's Wing, and the journey he took to find the mythical Shroudbreaker, the only way to part the fog and reach the shores of gold. Todellakin me halutaan kultarannikon. Laita vähän ton tyypin ääniä isommalle. Take the journal and use it to find the wreck of the Magpie's Wing. It holds clues to the Shroudbreaker's whereabouts. Bring it to me, and I'll okay. set you on your way to the shores of gold. Meidän pitää löytää jotain. Mä missasin mitä. Only the bravest, strongest pirates will make it back alive. I wish you luck. You're going to need it. Totta kai me saadaan tuotua asioita. Voitan vielä katsoa, jos me saatais barreleista jotain. Joo. Tavaraa. Tässä on ihan tämmönen kirja nyt. Miten mä skäännän sivua? Eestä. Ah. Miten mä saan sen kirjan? Se on siellä questissä. Ei joku. Okay. Miten mä käännän sivua? Ei. Ei joku. Aivan. Okei. Okay. Eli The Source of Gold. Vissiin. Sinne me halutaan niinku, se on meidän päämäärä. Okei. Okay. Mielenkiintoista. On kyllä. Crooks Hollowin ja Crooked Mastin niin kun, välissä on suurin piirtein joku tämmönen wreck. Missä? Crooks Hollow ja Crooked Masts. Missäkään Crooks Hollow on nyt ihan hirveän kaukana ollut. Mennääs laivaan. Kyllä. Elisabeth 3.0 ei, S. vaan 3. S. 3. S. 3 okay. S. 3. S. Ei vaan 3 S. Selvä. Mä haluan sanoa 3 S. Voi se 3.0 S:säkin olla ihan miten vaan, mutta niinku näin. Okei. Okay. Tota, ja Crooks Hollow ja minkä välissä se nyt taas oli? Mä unohdin jo. Onko se Crooked Mast ja... Joo, Crooked Masts. Crooks Hollow. Oliko se vähän niinku yläoikealle päin sieltä? Ei vaan alavasemmalle. Eiku siis siitä äskeistä paikasta. Siinä on Crooked Mast. Eli... Niiden väliin mennään. Suurin piirtein puoliväli ehkä. Joo. Joo. Sinnekö me halutaan? Joo. Eli se on niin kuin ilmansuuntana se on niin kuin west south. Joo. Southwest. Joo. South. Aivan. Päästään vihdoin matkaan. Ihanaa, kun tällainen nopeasti liikkeelle lähtevä ja helposti kääntyvän paahti pitkästä aikaa. Ai että.
Meillä on vähän tällainen skuffer tää meidän tota noin niin ratti nytten, mutta... Joo, mun pitikin sanoa, että ei ollut rahaa ostaa, niin... Oi, törmää! Mä oon sitten korjaamassa mitä itkiä vahinkoja tässä. Noniin, mä oon ämpärimies. Mä kiinnitin vähän liikaa huomiota siihen, että miten ne kummallisen näköinen tää ruori on. Joo. Ja niinku olin sanomassa, tota, niin ei ollut rahaa ostaa, niin piti ottaa tämmönen niinku Krakens tota niinku... Tota ruori. Okei, okay. Tää on hyvin niinku hämäävä vaan. Kyllä se kelpaa. Tästä on hyvin vaikea erottaa, että ei oikeastaan edes, mikä se on se keskellä. Okei. Okay. Niin. Meille on tulossa aikamoinen seikkailu. Kyllä. Jee. Tää laiva on paljon pienempi kuin se edeinen, mutta tää näppärämpi käyttää. On. Okei. Okay. Mitä luulet, että selvitäänkö me tästä niinku keilistä? Ei. Luultavasti ei. Positiivista ajattelua. Osin kautta. Kyllä. Emme selviä. Myrskyt on ikäviä. Tai sateet. Tää on tosi ikävä, kun niinku, tää ohjattavuus ihan käsittämättömänä on. Oi. Mitä siellä nyt riehutaan? Salama. Sos. Tää on niinku jo kärsinyt ennen kuin päästään ensimmäiseen paikkaan. No, kohta varmaan päästään Elisabeth 4.0 sitten. Luultavasti. Olisiko tää nyt... Ei, ei. Tää ei vaan niinku nyt suostu toimimaan. Tottelen nyt. Sä pystyt siihen, Elisabeth. We believe in you. Kyllä. Ja fanarttia niin kun, Pamskun ohjaustaidoista voi laittaa mun Discord-serverille vaikkapa. Ja voitte piirtää sen hienon suoran linjan, joka väistelee kaikki niin kun, kohdalle tulevat ongelmat ja esteet. Ja... Aivan, viivottimella vetää vaan viivan. Suora viiva, joka väistelee. Niin, niin hyvä mä oon tota, ohjaamaan. Missä tätä vettä niin tulee? Sataa. Eihän sataa. Satoi. Okei. Kohta ollaan päämäärässä. Määränpäässä. Joo, joo Group Masts on siinä parkourin puolella nyt. Niin kuin tuolla. Nää tykit on hienot. Niin on kyllä hyvä. Miekatkin ja niin kuin, pyssyt ottaa kans teeman mukaan. Kurje on hieno. Maksoin itteni kipeäksi siitä. Kyllä. Ihan kohta sellainen aika äkäinen sautti. Joo. Voit sitten ilmoitella, kun ollaan suunnilleen siinä puolessa välissä. Joo. Ilmoittelen. Tuossa on lähellä toi Shipwreck Bay, mistä me niin kun, käytiin silloin. Joskus. Kauan sitten. Kauan sitten. Olisiko joskus heinäkuussa nyt, että alkaa ehkä syyskuu pikkuhiljaa olemaan? Aivan. Jo saa nähdä, miten nopeasti näitä jaksoja tulee ulos. Just siihen, että niin kuin, toisaalta olisi kiva ottaa, niin kuin, että aina saa kuulla ihmisten kommentteja, että jos me ollaan tehty jotain ihan täysin päin mäntyä tai muuta vastaavaa, niin sitten menee jotain 30 jaksoa ennen kuin me nähdään ne kommentit ensin. Ja, niin kuin, näin, mutta... Mutta käyhän tääkin. Niin. Tää on niin ihana peli. Niin, me ollaan niin addiktoituneet tähän, niin ei me varmaan pystytä pitämään niin näppeämmin irti tästä. Niin. Niinpä. Jep. Ihan pikkasen voit kääntää niin kuin tyrpurisuuntaan. Joo, mä, niin mä olin tekemässäkin tässä. Hyvä. Siinä varmaan tulee vastaan semmonen niin kuin haaksirikkoutunut laiva tai jotain vastaavaa. Onko sä ruorissa hetken, niin mä menen täystelemään, jos näkyis jotain. Oko. Jee. Onpas jännä toi ruori. Se on mä en haukkunut sitä tällä kertaa, mä sanoin vaan, että se on jännä. Jännä.
Jännä juttu. Okei, tota noin niin, parpurin puolella ainakin kiven takana näkyy kaveria. Okei. Okei, mä en ainakaan toistaiseksi, ei ainakaan nähy lokkeja missä. Tuolla on, tota, pestissä. Okei. Okay. Ah, justiinsa tuli kiven takaa, joo. Tuolla, joo. Äkänen käännös tänne tyrpuurin puolelle. Kyllä. Joo. Mä en sitten näe vielä niin kuin, sitä itse. Ah, tuolla! Joo. Ja voit alkaa suorista. Minäpä suorista. Niin. Tuolla on näkyy tuommoinen... Ei mitään. Toivottavasti se on kummituslaiva tuolla kaukana. Joo. Voisi alkaa vähän nostamaan näitä. Joo. Joo, varmasti voi alkaa. Siinähän se on. Vielä vähän tehdään. Näin. Kyllä. Ihan vähän vielä, jos päästään eteenpäin. Pysäyttäkää meidät sopivaa kohdalle. Mä luulen, että meidän nää ylhäällä niitä ei liiku yhtään mihinkään. Niin... No. Mentiin! Mä vedän meidän laivaista lähemmäs. Tällä harppunalla. Joo. Ai. Oi, jos menitte uimaan, niin tuolla nousi just niinku ghostitti tuolta merestä. Sos. Onkohan se joka on upottanut tämä laiva? Hyvinkin ollut. Hän on kyllä aika kaukana, että... Okei. Okay. Tuossa on räjähtävä juttu. Se on hyvin ikävä. Tuossa on tollanen sininen mermaid kemi. Aha. Mä käyn hengittämässä. Toi myrkky siihen pintaan sellasen kivangen, niin voit... ...huukkailla. Taas mitä täältä löytyy. Ainakin täällä on ihan perus cannonballeja. Niitä tullaan tarvitsemaan varmasti jossain vaiheessa. Täällä on joku kreitti. Täällä on paljon kreittejä, tai siis cannonballeja. Happea tässä, ei ole, joka on ikävä. Tässä kyllä lukee, että Wreck of the Devil's Rage. Mun mielestä oli se Magpie, joku hänen laivansa nimi. Aa. No, no käydään täällä. Tämä kuitenkin. Kyllä. Ja takaisin. Se oikeasti mun muisti on hirveän huono. En mä olisi muistanut tuommoista. Täällä on tämmönen skulli. Nice. Täällä on kanssa timange. Nice. Ja kohta hukku nappaamassa, kun... Se on ikävä tunnelma. Epäoptimaalinen mielen aallakko. Tossa leijuu tommonen, tässä kelluu tommonen. Tästä leijuu kanssa tämmönen. Tai kelluu. Hyvä, että nämä mun suomen kielen asiat on tarttuneet sullekin. Jep. Okei. Okay. Jos sä tuot ne loppu, niin mä menen koitan etsiä, jos tuota... Sulle, missäpäin se voisi olla. Se voi toki olla, että siinä ei sit olekaan niitä tota, lokkeja niinku yllä. Että se voi olla, että se on niinku niin syvällä tai silleen siellä, että... Totta. Taas tulee kellumaan joku asia. Joo, vähän käännyt tämän laivan, niin pystyi harppuumaan ne pois sieltä. Mm. Vähän meinaa loppua happi. Hyvin nopea. Ei! Sos! Ai ai! Sos. Mua sattu! Mä en tiedä mikä mua sattuu, mutta sattuu ja kovaa. Hai. Ikävä tunnelma. Mä tapaan sen äkkiä. Kyllä, kiitos. Siellä se on.
Noin. Hyvä. No, otetaan vielä vähän happea. Ja sukellus. Syvälle syvyyksiin. Juu, ei kyllä näy ainakaan hirveämmin mitä. Joo. Tuolla on joku arkku. Seafarer's chest. Missä on ilmaa? Ilmaa, maata, ilmaa. Kyllä. Olisi kiva saada happea. Noin. Nyt on pakko yrittää saada vähän ruokaa. Noin. On siellä jotain niinku perusasioita vielä, mutta ehkä me ei niistä välitetä. Joo. Pamsku, ammutko mut harppuun alla? Voin ampua. Ai! Kiire. Ikävä tunnelma! Mä en yltä suhun, nyt sä täytyy... Mä olin vaan katteli, kun haito tanoi, niin syöksyy sieltä. Etkä sanonut mitään! Voi vitsi. Vaarallista oli. Vetää vielä tuon. Täällä on hyvin paljon haita. Tää on vähän vaarainen paikka. Tiedän kyllä. Okei, yritetäänkö mennä takaisin tuohon reitille ja katsoa? Joo. Sanoppa suunnilleen ilman suunta. Joo, mä katson. No oikeastaan aika suoraan. Okei. Niin. Urjeita alas. Mä en tuonne southeastiin päin, mutta se on oikeastaan ihan suora me edessä. Että täytyy vaan sukeltella sitten varmaan. Joo. Mutta me voitais tehdä niin, että sukellellaan seuraavassa jaksossa. Elikkä kiitos kaikille, että katsoitte. Nähdään taas ja se olisi moi moi! Moi moi!